Tänään mä esittelen teille vähän, miten mä tekisin meikkiä tällä meidän uutuus luomiväripaletilla. Kattokaa minkä sävyinen tää paletin kuosi on. Ja tässä lukee Girl Power, eli tää on mun mielestä ihan todella söpö. Ja täällä on aivan ihania tämmösiä pastellisia mattasävyjä ja sitten on 2 tämmöstä niin kuin shimmer-sävyä. Niin aloitetaan nyt siitä, mä näytän teille yhden jipon, että miten saa ton luomivärin kestämään varmasti koko päivän. Elikkä mä laitan sinne alle meidän uutuus luomiväripuikkoa, ja tää on nyt sävyssä Matte Nude Beige. Niin tän voi tiettikö ihan rohkeasti sivellä ihan tänne kulmaluulle asti. Ja sitten tälleen taputella tän sormilla. Niin kattokaa mikä ero. Tää tasoittaa heti ton luomen sävyn ja tästä jää semmonen aivan ihana pinta. Niin tämän jälkeen kun laittaa tähän puuteri luomituotteen päälle, niin se oikein jumahtaa siihen. Sitten mä oon tätä tykännyt käyttää myös tänne alapuolelle vesirajaan, niin se tekee myös sellaisen vähän raikkaamman luomiväriluukin. Ja kestää hyvin. Nämä on veden kestäviä, niin tämä sopii täydellisesti tuohon tarkoitukseen. Mutta ihan tolleen nopeasti sipastaan se luomille ja sitten painellaan. Sitten lähdetään itse tämän paletin pariin. Ja mä ajattelin, että mä haluan näyttää teille mahdollisimman monta sävyä. Niin aloitetaan vaikka siitä, että laitetaan tätä oranssin punertavaa tänne silmän ulkonurkkaan. Ja katsokaa miten hyvä pigmentti. Mä sipasen tosta väriä ja pakkaan sen tänne, niin jopa tämmönen näin lähellä ihonsävyä oleva sävy näkyy näin älyttömän hyvin. Ja nämä oranssihtavat sävyt tässä, niin näähän on sinisilmäisille aivan ihania värinkorostajia. Eli oranssihan on sinisen vastaväri tai punainen on vastaväri ja sitten kaikki oranssin. Ei vaan oranssi on vastaväri. Niin kaikki oranssin sävythän kirkastaa nimenomaan sinisiä silmiä. Niin siitä tulee heti sellainen intensiivisempi silmäluukki. Näin mä levittelen sen ja häivyttelen sen sinne. Sitten otetaan pikkusen vaaleampaa oranssia. Ja laitetaan sitä tähän keskemmälle. Aivan ihana sävy. Tulee kunnon semmonen auringonlaskufiilis. Ja sitten mä ajattelen, että me haluan näyttää teille nämä kummatkin shimmer-sävyt. Niin otetaan ensiksi tätä champagnea kultaa ja laitetaan se ihan tohon keskelle. Kattokaa mikä pigmentti. Tällaisissa hohtavissa luomiväreissä niin parhaiten saatte sen pigmentin esiin, kun otatte sormella sitä sävyä. Siitä tulee semmoinen oikein metallinen ja hehkuva ja hohtava. Tää on ihan mieletön sävy. Tää on ihana, kun tää ei ole semmoinen täyskulta, vaan tää on tämmönen pikkusen, just mä sanoisin champagnea kulta. Mun mielestä se kuvaa tätä aika hyvin. Ja sit otetaan tätä vaaleanpunasta ja pakataan se tonne sisäkulmaan. Oi vitsi miten ihana. Ja toiselle puolelle. Ja nyt koska me tehdään semmonen leikkisä luukki, joka sopii mun mielestä hyvin tämän paletin teemaan, niin me voitaisiin laittaa tonne alaluomelle liilaa ja sinistä. Ja laitetaan toi liila tänne ulkolaitaan. Pakataan sitä oikein kunnolla. Se kauniisti menee vähän myös ton pikkusen vesirajan päälle. Se näkyy sieltä tolleen ihanan kuulaana. Tässä liilassa on näistä sävyistä sellaisen ehkä vähän niin kuin läpikuultavin toi sävy, mutta sen saa kyllä sinne ihan älyttömän hyvin näkymään, kun pakkaa sen kunnolla. Mutta sitten kattokaa sitä sininen. Se tuo semmoisen kivaan pieneen
raikkaan tuulahuksen, kun laitetaan sitä tonne sisäkulmaan. Tämä on vähän semmoinen erilainen silmäluukki, mitä mä yleensä teen. Ja mielestäni on kiva aina kokeilla kaikkea uutta. Sitten mä laitan rajaukset ja ripset ja tuun näyttämään teille valmiin luukin. Nyt laitoin ruskeat rajaukset ja sitten mä halusin vielä piristää tätä luukkia sinisillä ripsillä. Ja mun mielestä se sitotaan jotenkin aivan ihanasti yhteen. Mä oon ihastunut tuohon siniseen ripsiväriin kyllä tosi paljon. Ja huulille laitoin tätä pinkkiä glitterpunaa ja pikkusen sipasin tuolta hylsystä tuommoista sinistä hehkua, niin sopii mun mielestä noiden ripsien kanssa täydellisesti. Mutta hei, antakaa värien hullannuttaa teidätkin, ottakaa testiin tää paletti. Tässä on ihan todella hyvät pigmentit ja kerrankin vähän tommosia pirtsakoita ja kevätsävyjä. Mun mielestä on tosi hyvä joskus kokeilla jotain vähän uutta ja mä ainakin ihastuin nyt tohon vaaleansiniseen tuolla sisäkulmassa. Siitä tulee kiva semmonen pieni piristysruiske. Itse asiassa nyt kun mä katson tätä luukkia, niin lisätään vähän simmeriä vielä tonne kulmaluulle. Joo, tää sit otan vielä yhteen. Kiitos jos katsoit videota tänne asti ja shoppailemisiin.